Vesa-Matti Loiri palaa Uuno Turhapuron rooliin viimeisen kerran tässä elokuvassa. Mukana ovat tietenkin myös hieman ruskettunut Simo Salmeen Sörselssöninä ja Spede Pasanen Speedy Gonzalesina. Hetkinen, mikäs leffa tämä taas olikaan? Aivan joo. Baba Hotep on kertomus vanhainkodissa asuvasta Elvis Presleystä, mustasta John F. Kennedystä ja kaupoiksi pukeutuneesta egyptiläisestä muumiosta. Lähtökohdat eivät ole ihan perinteisimmästä päästä kauhukomediaa tehdessä, mutta elokuva on yllättävän onnistunut. Bruce Campbell tekee loistavan roolin Elviksenä. Tarinan mukaan hän kyllästyi omaan elämäänsä, joten hän vaihtoi paikkoja Elvis-imitaattori Sebastian Haffin kanssa. Haffin kuoltua 70-luvun loppupuolella oikea Elvis jatkoi keikoilla kiertämistä imitoiden itseään, kunnes pudottuaan lavalta hajotti lonkkansa, vaipui koomaan ja joutui hoitokotiin. Ainoa, joka uskoo miehen tarinaa, on tummaihoinen asukki Jack, joka väittää olevansa ex-presidentti Kennedy. Miehen mukaan hänet on ampumisen jälkeen värjätty tummaksi peitelläkseen totuuden. Yhdessä parivaljakko yrittää pysäyttää egyptiläisen muumion, joka imee vanhusten sielut niiden persereikien kautta. Hulvattomien lähtökohtien jälkeen elokuva paljastuu yllättävän koskettavaksi tarinaksi vanhenemisesta ja katumuksesta. Huonovointinen Elvis miettii sängyn pohjalla menneitä ja murehtii tekemiään asioita, ja varsinkin niitä, jotka jätti tekemättä. In the movies I always played heroic types. But when the stage lights went out, it was time for drugs and stupidity and the coveting of women. Now it's time. Time to be a little of what I'd always fantasized being. A hero. Tämä olisi jo itsessään toiminut draama-elokuvana vaihtoehtoisena elämänkertana Elviksestä, mutta kun mukaan lyödään vielä sieluja syövä muumio, niin lopputulos on huikea. Bruce Campbellin ja Ossie Davisin yhteistyötä on mukava seurata vanhusten tutkiessa muumion mysteeriä. Elokuvassa ei kuulla yhtään Elviksen musiikkia, sillä sen soittaminen olisi tehnyt pieneen budjettiin liian suuren loven. Sen sijaan Brian Tylerin soundtrack luo loistavasti tunnelmaa. Mr. Kennedy, ask not what your rest home can do for you. Ask what you can do for your rest home. Hey, you're copying my best lines. Lopetus ei ole niin terävää jälkeä kuin muu leffa, ja P-henkinen lopputaistelu muumiota vastaan on hieman antiklimaattinen. Never fuck with the king. Harmi sinänsä, että lopputekstien jälkeen lupailtu esiosa on näillä näkymin kuopattu projekti. Kuitenkin tämä kulttielokuva todennäköisesti tulee jäämään Evil Dead-trilogian kanssa Bruce Campbellin parhaimpien elokuvien joukkoon, jota voi suositella lämpimästi kaikille vakavan törkyn ystäville. Thank you. Thank you very much. Hey, man. You're on the floor. No shit.